favorite quotes from Finnish Disney movies that me and my siblings use. Yhteen sattumaako? Tuskinpa! Pentti. Älä yhtään pentittele! Tuo ei palaa syypää! Näkehän se omahyväisestä naamastakin! Syylillä! Puhun sujuvaa pierrettä. Limaista, mutta maukasta. Ei tuo ollut lentämistä. Tuo oli putoamista tyylillä. Mutta Tulio, Käläkä! tämä paikka on usko. Käläkä! Mitäkö? Käläkä! Tulio. Käläkä! No vähän, Käläkä! älä. Käläkä! Mutta pitää käläkä! Hän ampui väärännetyt nopat. Viipaloin sinut sipsi. Oi, ymmärrän. Tarsan. Oi, ymmärrän. Ei. Poika, älä ota heidän sanojaan liian vakavasti. Mutta itse ovat oikeassa. Minä olen friikki. Yritän sopeutua, ihan totta. En vain osaa. Tuo tie kohti uutta. Psst, if you knew all of this, your Finnish law knowledge is... Over 9,000!